Vanha varikko on vanhojen rakennusperinteiden ystävä. Ostamme, välitämme ja myymme Kannuksessa materiaaleja ja tavaroita, joiden avulla uuteenkin rakennukseen voidaan lisätä historiallista tunnelmaa sekä ajanpatinoimia yksityiskohtia. Valikoimamme kattaa vanhoista puretuista rakennuksista löytyneet uusiokäyttöön soveltuvat rakennusmateriaalit. Löydät meiltä vanhat hirret, kauniisti kuluneet laudat, kyläsepän takomat ovenvetimet, uniikit ikkunankarat, täyspuiset ovet sekä paljon muuta arkuista eri muotoisiin ikkunalaseihin. Työskentelemme yhteistyössä osuuskunta Nelikatajan kanssa ja voit myös tilata meiltä vanhasta hirrestä tehdyn persoonallisen saunan, mökin, majan tai huvilan. Oikea tunnelma löytyy vanhasta varikosta.